Nyt on hellapoliisi löytynyt. Nimittäin niin tämmösiä. Täällä on. Vittu, täällä on joku. Ubiraa yötä. No. Tää on okei. Vittu poikamiesboksien poikamiesboksi. Siis mä oon kuvitellut, että tämmösiä ei muuta kuin jossain satana. Jaska täällä viikinut heitä ruskin. Tää on niinku... Tää on poikamiesboksien aatelija. Ei herra jest. Sinä? Tämmöstä ei oo olemassa. Pois. Pornolehtiä, sukkahousuja, biljardia. Joo, täältä ei puutu enää muuta kuin kaveri, joka tupakoitsee ja asuu täällä. No sehän on siinä.